Elina! Elina! Helti! Se on häippässy. Mä oon hävittänyt sen iäksi. Poika, miksi sä itket? En mä itke. Se vähän näyttää siltä, sun silmät on ihan punaiset. No ei kuulu sulle, herran Terttu. Paitsi että kuuluu. Häh? Kuuluu mulle siinä mielessä, että sä oot mun huoneessa! No mä etin mun keijua.